ja sitten tota tämmönen bändi kun Watzenveld. Tota niin, tämmösen kuuntelin tuossa ja tota vähän sitten kahtelin ja mietin, että pitäisikö tästä tehdä sitten tota isompi niinku arvostelu, niin sittenpä tota ajattelin, että ainakin pitää tässä sen verran kertoa, että mikä kyseessä on siis. Tämä nyt on. Ruotsalainen perhana, joo. Ruotsalainen Wachenfeld ja death metallia. Exikortismin okkultismista ja satanismista kertova. Levyjä on tehnyt perhana. Mulle oli nimittäin yllättäen, kun minä kuulin tämän. Ensimmäinen levy Kylophon, tai EP, on tullut 2013. 2011 on perustettu bändi Ruotsista. Ja tota, vaikuttaa tämmöiset henkilöt kuin Thomas von Watzenfeld, kitaristi, vokalisti ja basso ja viulut. Ja sitten on Jon Skaare, on rummut. Ja Daniel Jakobson on kitara. Ja tota, sitten sen verran, mitä nyt tämä levy on mulle niin kun sai nyt aikaiseksi, niin tota, pakkohan tästä nyt on niin kun semmoinen tässä tota, vähäsen tota, niin jotain runoilin tästä. Tässä on hyvin vuoden 2021 kokemukset. Watzenfeldin levystä on, voisi sanoa, kun se on death metallia, niin se on räikeämpi kuin esimerkiksi Behemoth, mustempi kuin Morbid Angel tai kuolettavampi kuin Testamentti. Tosin Watzenfeldin häpeillyt tuossa palvonnassa bändiä niin kuin on tota, varmaan ollut jo harvaa tämän tyylinen bändi tai levy. Oho, nyt. Joo, niin tota, sitten tota semmoinen tästä Watzenfeldistä, että häpeilemättömän kova death thrash pohjaahan nämä pojat vääntää. Ja tota, julmaa death thrash metallia, mut niinku just semmoista nousevan keskipisteen. Ja tota, esimerkiksi tässä lövyllä Vaustian Feagilla ei aivan vastaan semmoista tyypillistä meininkiä, mutta onhan tässä niinku älyttömästi niinku laitetaan niinku Behemottia ja näitä Morbid Angelia ja näitä. Että tämä on niinku lövynä niin tämä on tosi piristävä, ja biiseistä esimerkiksi kuten In Abhelion tai Grand Harvesti, niin tota, kyllä tämä on niin kuin potentiaalisesti kovinta tämmöistä Behemoth-metallia tänä vuonna, mitä minäkin olen kuullut. Ja sitten kun miettii, että niin kuin tämä lövy, Faustian Wakein, niin tämä on niin kuin pituudelta 53 minuuttia ja 9 biisiä, niin esimerkiksi Primeval Old Order on huippuhyvä siitä, että miten tämä bändi, niin osaa tänään homma. Ja puhumattakaan sitten niin nimikkobiisistä Faustian Wakein, ja se on 7 minuutin pituinen, mutta se jotenkin, vaikka se on pitkä biisi, niin tätä jaksaa kuunnella. Sitten esimerkiksi Halsu on myös ihan helvetin hyvä. Become We You Are on ehkä yksi mieleenpainuvimpia biisiä, mitä kuuntelin. Mulle oli siis ihan, tämä nimi oli mulle ihan täysin niin kuin, että mikä helvetti. Mutta sitten kun mä rupesin kuuntelemaan tätä lövyä, niin tämä on helvetin mielekäs lövy. Puhumattakaan sitten niinku biiseistä niinku Contemporary Ekhattely tai Fretzlitzel Soils tai sitten The Warrior Mounts. Myös Interlude in Pisces in Vinen. No se on lyhyt, se on vaan tota, se on vähän niinku outro. Mut sit niinku loppubiisi Where Everything Ends, eli kaikki päättyy lopulta. Niin kaikki, niin tosi loistava
loistava levy. Että jos tämmöinen death metalli niin kun on lähellä sydäntä, niin kuunnelkaa ihmeessä, kuunnelkaa ihmeessä. Juu, näin. Mutta tämä oli tässä ja palaamme kohta asiaan.